Moikkis, moikkis kaikille ja oikein mukavaa lauantai-iltapäivää. Tervetuloa Biisikärpänen Musavisan pariin. Tämä lavatyttönen tässä oikein hehkeässä mekossa on nimeltään Katarina Petters. Ja tämä komea kauluspaitainen herrasmies vieressäni on Pete Seppälä. Meillä on tänään mielenkiintoinen lähetys luvassa. Joku teistä tulee voittamaan 1 000 euron matkalahjakortin. Ja kaiken lisäksi tullaan laulamaan yhtä aivan uskomattoman ihanaa suomalaista klassikko-iskelmää, joka sopii tähän lavatanssiteemaan. Jotenka laittakaa lakerikengät kiiltäviksi ja lähtekää mukaan. Tervetuloa!